Putkeen. Putki. Hyvä. Yes. Hyvä. Moi. Mikä sen nimi on? Boris. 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 Hyvä. Hyvä. Hieno. Hyvä. Tupa tänne sitten. No niin, sitten lähdet uudestaan. Siis täältä päästä? Joo, sieltä päästä sinne tänne. Ja yrität, että sä lähtis, sanot vaikka sieltä asti jo putkeen, että sä niinku ajattelee putkeen lähtemistä ja irto. Putkeen! Putki! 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 Boris! Jee, hyvin! Ja toiseen suuntaan, kun mä oon päässyt tonne. Sit kun mä oon päässyt tonne. Okei. Saanko mä istumaan sen tässä vai voisi ottaa joku? Boris! Hei! Tänne Boris! Istu. Istu. Jaa, istu. Hyvä. Anna tulla vaan. Paikka. Hyppy! Hyppy! Putki! Putki! Hyppy! Hop! Jee, hyvin! Se on meidän huomioon pyöriä paljon. Joo, mutta tää on hankalaa. Mä vähän korjata. Ei se mitään, mutta tää on jo nähtävissä, koska toi on kaatunut enemmän loppuun. Hyvä. Ja nyt sieltä pääsen tänne toiseen suuntaan. Niin Boris. Siitä on kivasti. Yksinkertaiset ja muista sanoa putkeen, putkeen, putkeen! Putki! Boris, Boris, Boris! Woo! Yeah! Nyt sun ei tarvitse osoittaa mitään muuta kuin se, että sä vaan juokset. Nyt mennään toiseen suuntaan, taas mä mennään toiseen päähän. Sanoks mä mitään vai? Sano vaan, että anna mennä ja juokse ja yritä vahtalolla enemmän osoittaa putkeen, voiko sanoa lähdöstä asti. Mut siis mitä mä sanon, en mitään. Siitä voit sanoa, että missä putki. Joo. Istu, istu. Se liikekuva. Istu, istu, istu. Paikka. Hyppy, putki! Missä putki? Putki! Yes, hyvä! Hieno! Ja huomaat sä mitä sivun vieressä palveluja tekee? Joo. No niin, vielä kertaa. Nää on helppoja. Mitä? Hyvä Boris! Hyvä Boris! Putki! Putki! Boris! Juu! Oi! Huomaat sä, kun sä et koko ajan osoita, niin Joo. se voi keskittyä. Mä en niinku luota siihen, että se on mun Sä voit programma. tehdä tosi isoja tämmösiä kaaria, helppoja, ja laittaa sinne vaikka renkaan satunnaisessa, sä voit Joo. laittaa sinne putkeen, hyppyä, pituutta, muuria. Ja ajattele silleen niin kuin suoraviivaisesti. Niin, et ehkä enemmän ennakoida loppua kohden vai? Kyllä, että siellä Eikä lopussa on jokainen. paukka. Niin. Ja sitten siellä voi olla semmonen, että jos sä venaat jossain ryhmissä, Joo. niin sä niinku tavallaan kerrot silleen, että se voi tietyssä kohdassa huutaa jee hyvin! Niin kuin tässä yleisökannustuksella. Niin. Ja nyt se mitä mä en tee, niin mä en sijaitse täällä, jos huomaat. Joo. Ja mä en sijaitse täällä sen takia, että se ei halua tulla suorinta reittiä mun luokse, vaan mä vähän houkuttelen. Mutta Joo. myöhemmin mä voisin painua tänne niin kuin